Entä jos elämäni tie onkin vain pelkkää runoa, pitkien tunteitten vallassa? Ymmärränkö sen? Tyyni olen, mutta näin myös, kuten aina ennen, miten surutar yhä lehdon hämyssä pesee pyykkiään, ripustaa mustia harsoja kuivumaan. Ja silti, miten kaste osaakin taas kimaltaa, miten valo läpäisee veden vipajavan kalvon, miten sydämen tunne, sen sula lämpö koskettaa myös sitä, joka lähelleni joutuu. Tämän verran tiedän. Olen tavannut sinut. Enkä koskaan enää voi olla sama kuin ennen. Ja vaikka tie miten kohoakin ylöspäin, on siellä taivas jossain myös. Onhan avoin, vaiti, odottava ja aina yhtä puhtaan sininen, niin kuin se heinäkuun kuuman päivän puhallus, hetkessä kaatava katse.